No niin, se on taas Terri täällä ja tänään jatkellaan tätä Rayman Legendsia. Jatketaan ihan tästä mihinkä jäätin, elikkä Unchained Dead Forest. Toivottavasti oli oikein lausuttu. Uhuu! Saaks näistä? Se on jota. Oija! Tuolla joku helveti kani vai mikä? Onks täällä mitään? Ei, skipee vaan puun päälle. Hop! Noin. Mitä noi on? Sieni. No. Kerää täältä. Hei, tuolla rahaa taas. Young meni käsman. Käydäs ottaa se. Young meni käsman. Ei pääseks tuot vielä pidemmälle? Pääse. Ui, ui. Aha, tässä pitää vissiin taas muistaa, että missä on noi piikit ja missä ei. Elikkä tähän voi mennä, ui, tähän. Mitäs, aina mitä, wall jump. Oh. Jee. Yeah. Aha, saan taas pusun. Hop. Tuosta tartsanit ja lyödään sua. Taas tuli pelastettua. Ja mä oon semmonen sankari taas. Mitä? Vähänkö pelästy? Mitäs mä ton saa? Aaaa! Yh! Just jäi siihen! Noin. Tää on kyllä hyvä, kun ei tarvitse ihan niinku alusta aloittaa. Niinku. Ei! Taas mä luulin, että mä litistyn tän. Nyt ei kuoltas. Young mani, cash mani. No, me pelastetaan vielä. Hui, sekin rupes menee tolla. No, otetaan tosta vähän. Aha, siellä olisi Young Mani Gasman. Hui. Aha, sekin meinas litistä. Hui! Mä haluun auttaa noita. Hui. Noin. Voi ei. Voi ei. Pääsihän mä sen nottas. Noin. Siellä olisi pelastettavaa ja siellä olisi taas rahaa. Noin. Tuo ei ollut vaikea. Hetkin, onks siellä mitään? Ei ollu muut. Noin. Kaks puuttuu vielä.
Ui, vähänkö mä pelästyn, siinä on tommonen iso ukko. Kerätäs näitä, mitä nää nyt onko. Näin, pelastettiin taas. Jääkö tosiaan yhdestäkin? Jee! Hei jään. Kaikki jo pelastettiin. Tuleeko kultaa? Tuleeko kultaa? Mitä veikkaat? Pronssia. Hopea. Ihan varmasti tulee toi arpakin. Ja kulta. Näin. Nice. No thanks. Noin. Pitäisikö avata lakkitikket sieltä tosta? Oho, 4 sama. 1000 lummia. Noin. No niin, sitten. Rescue Barbar, minästä on. Mitä siellä on? Ei mennäkään. Mennään tähän tasoon. Ai. Yeah. Ei ollut mitään siellä. Mikä tuo? Tässä piti taas käyttää tätä. Tuli sydän sieltä. Se olisi Young meni Cashman. Milläs tuo haetaan? Ui! No mulla... Ei se sai. Söi mut saa. Hop. Pystyis mä kutittaa? Ui! Ahaa! Ei! Vitsi, mä oon kyllä huono. Hop. Nyt äkkiä tosta. Noi. Hyvin menee. Näin se tehdään. Hop. Siellä olikin, joo. Minä tulen pelastamaan sinut. Noin. Vitsi, mä vihaan tota. Noin justiin se, mikä tossa on. Onks täällä mitään? Ei. Sieltä vähän vihanneksia.
Milläs mä ton saan tuolta alas? Aa, täs pitää olla tarkkana. Näin. Näin se homma toimii. Iik! Noin, katso sitä köysi. Sitten kutitetaan sitä apinaa. Tuolla ei mitään, tuolla on katkaista. Hui! Ei, sitä ei katkaista. Hui! No hyvä, mä katkasin, toi on valmiin. Hop. Mites mä tonne pääsen? Aa. Oi, se kerkes lyömään mua ensin. Ei tullut. Mitäs tässä pitää tehdä? Voi paska. Oi! Pystytkö mä kiipeen tätä? Ei. Voi vitsi. No, saatiinpä tuo ainakin pelastettu. Sehän se vissiin tärkein. Hui! Young money, cash money! Sitten pitäis liukuu tuosta. Hui! Mitäs täällä? Ei mitään. No millä se... Ei ku hetkona. Juu. Tosuks mun jalat piikki? Ei jos. No mitä mä nyt teen? Täh. Mitä mä teen? Mitä mun pitää tehdä? Näin. Mitä mun tämän jälkeen niin pitää tehdä? Ei tässä ole mitään mistä ottaa kiinni. No voi paska. Kokeillaan sen vielä kerran. Help! Mitä ihmettä tässä pitää oikeesti tehdä? Mä pystyn lyömään tuota millään. Tähän mun niinku lentää tuonne asti. No ei ihan mennyt putki.
Help me! Pysyks mä hyppää tä... Ei, se menee suoraan. Menee suoraan nat piikkejäpä. Nyt hop! Eikä! Tää on liian vaikee. Help me! Minä autan. Vai en? Voi hemmet, jääkö sit sinne? Tää tasoma ei tainnu mennä ihan nappiin sitten. Pelastetaan tuo. Mua kyllä harmittaa vieläkin se, että mä en saanut sitä yhtä vapautettua. Tääkö siellä on toisella hahmolla, jos onks niillä jotain erikoisuuksia? Saa... pystyy lentämään tai jotain. Moi. Oi! Oo, mihin pitää mennä? No ei mennyt ihan nappiin taas. Voi perkule. Noin, nyt meni nappiin. Jääks mulla nyt se yks vissi? Joo. Ei tuu kulta, ei tuu kulta. 584. Onks 600 se raja? Lucky. Ei tullu. Mutta arvan taisin saada. Yeah. Taas arpa täällä. Oh. A creature. Nice. Jaha. Pitäisikö siihen taas lopetella tämä jakso? Mä oon Teri. Ja se on morjens!